Tervetuloa Business Espoo-studioon. Minulla on täällä vieraana tänään ihan loistavia alustajia. Itse olen Saija Äikäs Helsingin seudun kauppakamarista ja Helsingin seudun kauppakamari on osa Business Espoo yrityspalveluverkostoa. Ja meitä on 7 toimijaa, jotka pyrimme luomaan mahdollisimman laadukkaat ja eteenpäin katsovat ja ajankohtaiset palvelut kaikenkokoisille yrityksille. Mutta asiaan. Meillä on tänään sateenkaarimatkailu, businesspotentiaali aiheena ja olen saanut tänne vieraakseni Hannu Medinan, joka on sateenkaarimatkailun ja sateenkaariviestinnän asiantuntija ja olet perustanut myös Gay Travel Finland sateenkaarimatkailusivuston sekä We Speak Gay-yhteisön edistämään monimuotoisuutta ja osallisuutta. Tervetuloa, Hannu. Kiitos oikein paljon. Ja sitten meillä on täällä Karoliina Korpela, joka on meidän erityisasiantuntija kestävää nostetta matkailuyrityksiin, Etelä-Suomi-hankkeen projektipäällikkö ja tulet Enter Espoosta. Tervetuloa. Kiitos. Ja kuten totesin, niin sateenkaarimatkailun businesspotentiaali on aihe, joka varmasti kiinnostaa ja mietityttää monia, että mitä se oikein tarkoittaa, eli mitä tämä on sateenkaarimatkailu? No, sateenkaarimatkailulla tarkoitan sitä, että matkakohdedestinaatio ihan niin kuin selkeästi sanoo, että meille ovat sateenkaarimatkailijat turvallisesti tervetulleita ja sitten taas toisaalta myös sitä, että mä sateenkaarimatkailijana teen sen päätöksen juuri sen viestinnän perusteella. Eli se on niin kuin molemminpuolista. Se ei ole pelkästään sitä, että homot ja lesbot ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvat matkustaa, vaan se on sitä, että me tehdään se päätös sen viestinnän perusteella. Kyllä. Ja onko näin, että sateenkaarimatkailu, että siitä ei ole aikaisemmin niin kuin puhuttu tai tuotu esiin? No, vähän riippuu siitä, että puhutaanko globaalisti vai Suomessa. Eli globaalisti ja sateenkaarimatkailu on lähtenyt liikkeelle silloin 70-80-luvulla, kun matkailu ylipäätään niin kuin rupesi yleistymään. Ja pitää muistaa, että silloin 70-luvulla niin kuin homoseksuaalisuus oli rikos lähes joka puolella maailmaa. Ja silloin sateenkaarimatkailijat etsi paikkoja, joissa heitä ei pidätetä tai heitä ei pahoinpidellä. Että se on lähtenyt ihan tämmöisestä fyysisestä turvallisuuden tunteesta. Toki tänä päivänä edelleen niin kuin homoseksuaalisuus on joka 3. maailmanmaassa rikos ja tämä vaikuttaa niin kuin ihmisten asenteisiin. Ja sen takia sateenkaarimatkailijoiden, sateenkaari-ihmisten pitää aina pohtia tarkkaan, että mihin mun on turvallista matkustaa. Ja sen takia sitä päätöksiä tehdään tämän viestinnän perusteella ja se viestintä on tässä niin kuin kaiken A ja O. Kyllä, kuulostaa tuntuu, että miten näitä on tapahtunut vielä tällä niin kuin vuosituhannella, mutta tämä on todellisuutta monessa paikassa. Mutta Karo, kun sä katsot tälle niin kuin matkailun näkökulmasta tätä asiaa, ja myöskin tässä erityisesti täällä meidän Espoossa, joka täällä meidän hienossa taustakuvassa näkyykin, niin miten näkisit, että millainen potentiaali tällä sateenkaarimatkailulla voisi olla niin kuin Espoossa ja laajemminkin Suomelle? No kyllä näen, että sillä on potentiaalia. Että jos ajatellaan ihan saavutettavuutta, niin me sijaitaan Helsingin vieressä, lentokentän läheisyydessä ja meillä on hyvä saavutettavuus. On helppo tulla vaikka metrolla, hyvät julkiset liikenneyhteydet. Ja sitten meillä on monipuolinen palvelutarjonta, on hyvälaatuisia majoitusvaihtoehtoja, kulttuuria, tapahtumia ja paljon luontoa, aktiviteetteja. Sinänsä se niin kuin luonnon yhdistäminen lomaan onnistuu hyvin helposti. On kansallispuistoja tai kansallispuistopalveluineen, on myöskin rantaraitti kahviloineen, ravintoloineen, palveluineen ja saaristo. Että näkisin kyllä, että on hyvät mahdollisuudet. Ja sitten myös ehkä vielä mainitsisin sen, että Suomi mielletään matkakohteena hyvin niin kuin, toimivana, turvallisena ja myöskin tasa-arvoisena kohteena. Joo. Tässä kun oli vähän, Hannu viittasikin jo siihen, että puhutaan aika paljon siitä, että me itse koemme varmaan Suomen turvalliseksi ja sitten puhutaan siitä niin kuin viestintäpuolesta, niin onko tässä jäänyt sitten joku aukko ja miten tätä? No kyllä, tämä on ehkä semmoinen suomalainen, joskus puhun tämmöisestä yhdenvertaisuuskuplasta, tämä ei kosketa pelkästään Suomea, vaan kaikkia Pohjoismaita, että me jotenkin oletetaan, että tämä on itsestään selvää.
Mutta kun ajatellaan niin kuin sateenkaarimatkailijat tuolla maailmalla, niin he itse odottaa tuotteita, palveluja ja viestintää. Ja meillä on tavallaan kaikki elementit olemassa, mutta me ei olla hyödynnetty sitä potentiaalia. Et ihan samalla lailla kuin Suomi nähdään niin kuin onnellisimpana maana, kuinka paljon me käytetään sitä meidän viestinnässä, tuotteistuksessa, kaikessa niin kuin Suomen vetovoimassa. Meidät nähdään myös sateenkaariystävällisenä kohteena ja sateenkaari-inklusiivisena, mutta me ei ole sitä hyödynnetty viestinnässä, tuotteistuksessa. Ei niin kuin destinaatiotasolla eikä yritystasolla. Ja sitä tässä yritän niin kuin viedä viestiä eteenpäin, että sitä ruvettaisiin tekemään entistä aktiivisemmin. Joo, tuo kuulostaa. Hannu, miten sä, Karo, näkisit tähän, että millä tavalla pitäisi tätä viestiä erityisesti terottaa? Tai jos ajatellaan sitä, että mehän ollaan useasti tässä viestintäpuolessa, meitä on syydetty markkinoinnin, että me ei osata sitä eikä kaupallistaa eikä tuoda esiin. Ja nyt tuntuu, että tässä vasta viime vuosina oikeastaan niin kuin koronankin myötä tämä niin kuin puhdas luonto, josta me ollaan aina puhuttu tai mietitään nämä niin kuin luontoarvot ja ollaan lähellä, niin on vasta niin kuin noussut pintaan. Niin tämä on varmaan, jos ajatellaan tätä inklusiivisuutta ja monimuotoisuutta, joka nyt ja kaikki tämä diversiteetti tulee myös luonnosta, ajatellaan ihmisen yksilöstä lähtien, niin millä tavalla sä näkisit, Karo, että siitä tulisi viestiä, mikä se erityisyys ja mikä se, ja sitten voidaan puhua sen jälkeen siitä bisnespotentiaalista. Mutta. No mä luulisin, että homman nimi on se, että kaikki matkailuyritykset niin nimenomaan niin kuin toivottaa kaikki tervetulleeksi ja ovat hyvin avoimia, mutta sitä viestintää ei vaan olla vielä niin kuin tehty tämän bisnespotentiaalin takia, että ei olla vielä niin kuin tavallaan tiedostettu sitä ja sitten myöskin se, että tavallaan ei olla tiedostettu sitä, että se turvallisuuden tunteen tuominen viestinnän kautta on niin tärkeää, niin lähtisin siihen, eli ihan viestimään kohderyhmälle sen oman tuotteen perusteella, millä tavalla ajattelee, että siitä omasta tuotteesta olisi hyvä kohderyhmälle viestiä, mutta selkeästi kuvin ja tekstein ja tietysti voi liittyä verkostoihin, jolloin myöskin sitten siellä on We Speak Gay-merkki tai tällaiset näin, niin ne jo sitten myöskin tuo sitä esiin, että meille on kaikki tervetulleita. Miten Hannu näkisit tämän, että kun tiedät niin kuin kohderyhmän, niin onko sulla mitä viestiä voisi antaa Karoliinalle ja yrityksille, jotka mahdollisesti katsoo tätä meidän studiota? Että. Niin, yleensä kun mä pidän koulutuksia, niin lähdetään liikkeelle juuri sitä niin kuin tietoisuudesta. Eli tiedostetaan, että homon elämä vaan on erilaista kuin heteron, myös matkaillessa. Ja sen jälkeen, kun sä oot tiedostanut sen, niin sitten sun on ehkä helpompi ymmärtää ja lähteä niin kuin tekemään. Eli tässä ei ole kyse mistään niin kuin ihmetempuista. Siinä on kyse vain siitä, että sä tiedostat, että sateenkaari-ihmiset kohtaa matkaillessaan homofobiaa, syrjintää. Ja sen takia se, että sä vaan niin kuin sanot sen ääneen, joka sulle ehkä on itse. Me olemme sateenkaariystävällinen yritys tai sateenkaariystävällinen toimipiste tai sateenkaariystävällinen destinaatio. Ja mitä se meille tarkoittaa? Se riittää. Tämä varmaan on myös samalla, että se ei voi olla myöskään niin kuin täysin päälle liimattua. Ei, toki se pitää lähteä niin kuin arvoista ja tekemisestä, mutta mä koen, että hyvin usein on niin, että tavallaan teot on, mutta niistä teot on jo olemassa, mutta niistä teosta ei vaan niitä ei osata sanottaa ja viestiä. Ja silloin kun puhutaan niin kuin sateenkaariviestinnästä, niin ehkä se yksi haaste on juuri se, että tähän liittyy aika paljon semmoisia sanoja, jotka on ehkä vieraita ja pelätään, että miten mä lähden tätä sanottaa. Ja siihen sitten tarvitaan niin kuin asiantuntijoita. Ja se on se, mitä mä sitten tarjoan yrityksille. Miten sä, Karo, näet, että onko, jos sä katsot vaikka espoolaisia matkailuyrityksiä ja muuta ja mietitään tätä, miten sitä tehdään maailmalla, niin onko siinä iso käppi? No kyllä siinä on, että enemmän me saadaan viestiä, mutta siis on iloinen siitä, että nyt yritykset on lähtenyt, on huomannut tämän kohderyhmän ja lähtenyt mukaan. Ja myöskin tietysti me Visit Espoona halutaan sitten nostaa yrityksiä. Ja meillä on verkkosivu-uudistus tulossa näin, niin sinne toivotaan sitten myöskin tälle kohderyhmälle sopivia tuotteita, joita voidaan nostaa esiin. Mahtavaa. Ja kun meidän otsikko on vähän tämä, että mikä tämä sateenkaarimatkailun bisnespotentiaali on, niin kerrotko vähän siitä tarkemmin, että miten sitä on laskeskeltu maailmalla? No kyllä maailmalla, erityisesti niin kuin Amerikassa, josta sateenkaarimatkailu on lähtenyt liikkeelle, niin siellä tehdään paljon tutkimuksia. Että, nyt mä en ole ihan viimeisimpiä lukuja nähnyt, mutta jo tuossa ennen koronaa puhuttiin, että on yli 200 miljardin niin kuin euron markkinasta ylipäätään kyse.
Ja sitten on tietenkin se, että jos tänä päivänä tehdään tutkimuksia siitä, esimerkiksi Jenkeissä Yhdysvalloissa tehtiin viime vuonna tutkimus, että kuinka moni Z-sukupolven nuorista, eli 2000-luvulla lapsuutensa ja nuoruutensa viettäneistä kokee olevansa sateenkaari-ihmisiä, niin se on 21%, joka 5. Eli silloin ruvetaan puhumaan niin kuin miljardiyleisöstä. Ja sitten jos ruvetaan puhumaan siitä, että millaisesta kohderyhmästä on kyse, toki niin kuin kaikessa, ihan yhtä lailla kuin heteroiden joukossa, niin myös niin kuin sateenkaari-ihmisten joukossa löytyy niin kuin laidasta laitaan, mutta kyllä se on ihan tutkittua tietoa, että sateenkaari-ihmiset on keskimääräistä koulutetumpia, keskimääräistä hyvätuloisempia, erityisesti näissä maissa, joissa niin kuin meidän oikeudet toteutuu. Ja on ihan tutkittua tietoa, että tästä johtuen me käytetään enemmän rahaa matkakohteessa, me matkustetaan ympärivuotisesti ja myös sitten koronan aikana ja jo aikaisemminkin tehtyjen tutkimuksen mukaan me myös lähdetään aina ensimmäisenä liikkeelle tällaisten kriisien jälkeen. Ja siellä taustalla on tietenkin 2 semmoista suurta tekijää. Toinen on se, että harvalla on perhettä, harvalla on lapsia, niin se kaikki raha käytetään niin kuin siihen omaan elämään ja matkustamiseen. Tämä onkin niin varmaan hyvä viestiä sitten meidän yrityksille, niin miten te näkisitte, ja Karola varmaan vähän tällainen, että small steps, mutta että miten tästä asiasta kannattaisi lähteä liikkeelle? Joo. No ensinnäkin varmasti kannattaa hakeutua verkostoihin, esimerkiksi Hannun K-Travel Finland ja We Speak K-yhteisössä tuodaan esiin näitä yrityksiä ja on karttoja, joissa yritykset pääsee esiin, joita sitten voi karttoja jakaa meidänkin palvelupisteissä ja eri hotelleissa. Ja sitten suosittelen kaikkia viemään matkailutuotteet tuonne Visit Finlandin datahubiin, nimittäin siellä on myöskin sitten kohta LGBTQ-friendly, jonka voi siellä täpätä, ja näin ne tuotteet nousee myöskin sitten Visit Finlandille. Esimerkiksi jos on kansainvälisiä matkanjärjestäjiä vaikka tulossa paikalle vierailulle näin, niin pystyy sitten hyödyntämään sitä kautta. Ja samalla tavalla myöskin Visit Espooseen ja visitespoo.fi-verkkopalveluihin niin nousee tuotteet sitten sieltä datahubista. Sanotko vielä, mikä tämä LGBT-lyhenne, mistä se tulee? No nämä, niin kuin mä jos aikaisemmin sanoin, niin nämä sanastot on aika tärkeitä ja ihan niin kuin missä tahansa erikoisalalla niin on hyvä oppia ne. Suomessa meillä on sellainen helppo, että me voidaan puhua sateenkaari-ihmisestä, sateenkaarimatkailusta, sateenkaariyhteisöstä, mutta sitä ei ihan voi tuosta vaan kääntää englannin kieleen. Eli englannin kielessä edelleen käytetään LGBTQ tai itse asiassa tänä päivänä LGBTQIA. Ja silloin ruvetaan puhumaan jo lesbian, gay, bisexual, trans, asexual, asexual. Nyt tässä ei ehkä ole aikaa käydä niitä kaikkia kirjaimia läpi, mutta siinä vaan niin kuin tuodaan niin kuin seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuutta läpi. Ja siinä mielessä tämä niin kuin sanaston oppiminen on yksi osa tätä niin kuin sateenkaariviestinnän ja sateenkaarimatkailun niin kuin koulutusta. Joo. Ja se on varmaan siinä, että ei niin sanotusti käytetä vääriä termejä, tai että, koska sen nyt näkee, että aika monessa asiassa tämä on aika sensitiivinen asia ja sellainen, että sitten helposti varmaan huomataan, että jos ei se ole. Ja tässä ei varmaan niin sanotusti ole kuitenkaan rakettitiedettä. Eli varmaan ne... Me ollaan opittu kaikki COVID-19 ja koronatkin, niin minkä takia me ei ole. Mä aina sanon, että tämä LGBTQIA se on yksi sana muiden joukossa. Että ei pidä myöskään niin kuin pelätä liikaa. Ja silloin, jos on epävarmuutta, niin missä tahansa asiassa, niin silloin käännytään aina asiantuntijan puoleen. Niin, ja se on niin kuin tiedosta johtamista. Eli jos on ymmärtänyt, niin Espoo ja espoolaiset yritykset on jo mukana näissä, mutta miten Espoo kaupunkina on tänä vuonna mukana esimerkiksi Karo yhteistyökumppanina eri tapahtumissa ja on ilmeisesti myös We Speak Gay-yhteistyöverkostossa? Kyllä. Visit Espoo on siellä kumppanina myös ja sitten tänä vuonnahan Espoon kaupunki on myös Pride-kumppani. Eli sillä tavalla. Ja me ollaan myöskin tuotu tietoisuutta ja järjestetty erilaisia valmennustilaisuuksia matkailuyrityksille tästä aiheesta tämän vuoden aikana. Ja ylipäätänsä matkailu kuuluu kaikille, on Visit Espoossa tosi tärkeä teema. Mä voisin sillä lailla tästä, kun on muutaman kerran mainittu tämä We Speak Gay-yhteisö, niin We Speak Gay-yhteisöön kuuluvat yritykset tosiaan sitoutuu sateenkaariviestintään ja sitä vastaan, niin mä sitten annan heille koulutusta juuri näistä niin kuin sanastoista, sanojen käytöstä ja sitten saa tiettyä näkyvyyttä ja myös sitten työkaluja siihen viestintäänsä.
siitä on kyse, kun puhutaan We Speak Gay-yhteisöstä ja We Speak Gay-jäsenistä ja kumppaneista. Ja tämä on oikeastaan, tämä koulutus on tosi tärkeää, että me voidaan niin kuin miettiä tässä jatkossa myös, että niin kuin, espoolaisille ja muille seutukuntien yrityksille, että tuodaan tätä asiaa esiin. Ja, koska kyllähän se on totta, että tulovirtahan siinä lisääntyy elinvoima, kun me avataan niin kuin, tätä matkailua kaikille ja viestitään se selkeästi. Ja sitten myös se, että me pystytään niin kuin, olemaan osa tätä yhteiskunnallista kehitystä ja kohti tätä oikeudenmukaisempaa maailmaa kaikille. Joo, kyllä. Mutta kiitoksia Hannu ja kiitoksia Karo. Oli oikein upea saada keskustella teidän kanssa tästä tärkeästä aiheesta. Ja me jatkamme täällä Business Bowl Studiossa mielenkiintoisten aiheiden parissa. Pysykää langoilla ja tavataan taas ja oikein mahtavaa kesää kaikille. Hyvää Pride-kuukautta. Juuri näin. Kiitos.